Juhani haki mulle tuossa juomalla tuon vesilasin ihan tietämättä on noita enkelille sen tällä kertaa tieten sitten. Sehän se usko enkeli, sehän on Gabrielista seuraava, mutta se voi mennä sinne mustallekin puolelle kyllä, että no leikkisikse. Tuossa kun istuin, niin mietin sellaista asiaa, kun itse on ollut vähän semmoisessa flunssaisessa kunnossa ja sitten mä kuulin, että Marko on sairaana ja itse on koko aika yrittänyt olla sillä tavalla rauhallisesti, ettei minun ole iske tuo keuhkoputken tulehdus ja keuhkokuume, kun se aina meinaa tuppaa näin kevään puitteissa tulla. Mutta sitten mä tuossa istuskelin ja katselin tuossa, kun tuo Jaakko tulee tuohon pienon ääreen, niin se tietää, mitä se tekee seuraavaksi, kun se istuu siihen, niin se tietää, se katsoo vähän aikaa tuota nuotteja ja sitten se odottaa, että silloin käy koko aika päässä jotakin sellaista toimintaa siellä, että mitä mä teen seuraavaksi. Sitten Leila tulee tänne, niin Leilakin tietää, että minä tässä otan sanat ja valmistaudutaan. Minäkin olen valmistautunut tähän puheeseen ja jonkun aikaa sitten jo olin Jumalan edessä ja sitä aina huokailin tuolla kun työn keskellä, kun viime viikon alavuudella liikuin kouluilla. Joka viikko olin muutaman tunnin aina kouluilla sitten. Ja sitten aina kun kotia ajoin ja menin sinne, niin kumma juttu, että ne asiat, mitä sitten siellä koululla puhuu, niin ne on aika paljon jo tiedossa sillä tavalla, kun aika paljon samankaltaisia tunteja pitää. Mutta sitten kun tätä tilaisuutta ajattelin ja sitten tuo Niinakin soitteli mulle, että muistat kai sinä sen, että 19. päivä on sinun vastuuvuorosi. Mua harmitti, kun mä en päässyt viime keskiviikkona kokoukseen. Täällä oli varmaan mielenkiintoinen kokous oli, että harmitti oikein, kun olisin varmaan päässytkin, mutta sitten ajattelin, että niin kuin minun vaimoni aina sanoo, että jos olet vähänkin huonossa kunnossa, niin et lähde mihinkään. Ja niin se onkin, ja mä yritin olla hiljaa. Ja nyt mä oon ollut hiljaa, kun Mirja on ollut kuntoutuksessa tämän viikon, niin siellä ei ole ketään mun kanssa ollut juttukaveria sitten, niin mä oon yrittänyt hiljaa olla, mutta yrittänyt, siis mä painotan sanaa yrittänyt. Mutta kyllä sitä on tullut tehtyä. No sitten kun mä mietin näitä mun ajatuksia, niin aika mielenkiintoista, että mulle tuli yksi raamatun kohta mieleen ja mä ajattelin, että mä saadaan siitä nyt sitten. Ja se raamatun kohta niin löytyy roomalaiskirjeestä. Roomalaiskirjeen 7. luvusta. Sen jakeesta 24. Siellä sanotaan näin, että minä kurja ihminen. Kuka pelastaa minut tästä kuolemaruumista? Ja mä sanoin Susanna tytöllekin, että kun Jumala puhuu minulle tällaista raamatun kohdasta, että uskaltaakohan tästä puhua. No mä sitten katsoin Susannaa, niin Susanna sanoi, että no sunhan pitää puhua, jos sä et saanut sen kerran Herralta. No tässä sitten mä rupesin sitä tutkimaan, niin mielenkiintoista, että en minä siitä meinaa puhua. Mutta Jumala otti sen pois, mutta se silti jollakin tavalla sisältyy tähän raamatun kohtaan, raamatun ajatuksiin, jota mun sydämelläni on. Nimittäin se on sellaisen henkilön kuin Paavalin tokaisema asia. Ja Paavalin toi esille asioita omasta itsestään aika suorasukaisesti. Mutta eikö ole totta, että me joskus löydetään itsemme ihan samalla, että minä kurja ihminen. Minä en muista, mitä se sanoo, se uudempi, vanhempi käännös sanoo. Se ei sano kurja, vaan se sanoo minä viheliäinen ihminen. Ja se niin kuin tokaisee sellaisen totuuden, jonka me varmasti itse kunkin joskus aina, että kun me katsomme itseemme ja tutkimme itseemme, niin huomaamme, että niin, kyllä minä olen viheliäinen ja kurja ihminen, että miten hän tästä selvittää. Ja tulee hetkeksi sellainen hirveän masentunut olo, eikö tukki? Että joo, että niin, no, ja mitä enemmän tuijotat itseäsi, sitä enemmän masentunut varmasti olet. Ja sitten minä rupesin lueskelemaan sitä raamattua, ja kun raamattua rupeaa lukemaan, niin sieltähän sitä avautuu. Ja jos nyt hyvin käy, niin minä yritän puhua teille Paavalin lähetysmatkoista. Miten ne sitten liittyy tähän äskeiseen raamatun kohtaan, niin se on taas sitten toinen kysymys.
Mutta jos ruvetaan tässä, niin niitähän oli 3 kappaletta ne lähetysmatkoja. Itse olen tässä koulutyössäni joutunut joskus sellaisen tilanteeseen ihan alkuaikoina, kun olin aloittamassa tätä työtä, niin olin Kuortanen, se oli yläasteelle, Kuortanen yläasteella oli 12 tuntia. Sitten me menimme sinne Lahden Jannen kanssa, minä en vielä yksin liikkunut silloin, mutta olin siinä sitten niin kuin kokeilemassa siipiä tässä työssä, niin Lahden Jannen kanssa menimme tunnille ja sitten kun tunti, ennen kuin tunti alkoi 5 minuuttia aikaisemmin, niin Lahden Janne sanoi, että joo, muuten kuule, usko, tällä tunnilla oli aihe. Ja se aihe oli Paavalin lähetysmatkat, 12 tuntia edessä. Ja sitten tämä opettaja tulee siihen ja sitten hän ilmoittaa, joo, että tehän pidätte tämän tunnin kyllä tästä varmasti ja hoidatte tämän tunnin ihan, että minä lähden näihin muihin töihin ja jätti meidät kaksisteen sinne. Ja sitten hän löi eteen muistiinpanonsa Paavalin lähetysmatkoista ja mä muistan aina, kun se pinkka oli varmaan näin paksu. Siellä oli kaiken näköisiä kuvia ja kalvoja ja kaiken näköisiä mukana. Ja niin kuin opettajalla oli sitten tiedossa, mitä hän tekee ja mitä hän puhuu. Niin ja kun Janne sitten sanoi tämän ajatuksen, että on Paavalle lähetysmatkat, niin mä sanoin heti ensimmäiseksi, että okei, mä pidän ne. Ja ei ollut hajuakaan, mitä puhutaan parin tuntiin, mutta siinä mielessä, kun Raamatussa on tutkinut lähetysmatkoja, Paavalin lähetysmatkoja, niin ne ei ollut minulle vieraita. Niin sitten mä sanoin Jannelle, mutta sinä sitten kirjoitat taululle. Liitu kävi, kun Janne kirjoitti taululle, kun minä käskin. Ja se, mitä me sen 1,5 tunnin aikana saatiin, niin päästiin 1,5 lähetysmatkaa läpi. Paavalin lähetysmatkoja, mutta kun minä laitoin siihen omaa Japanin lähetysmatkaa myös sisälle. Ja siitä tuli sellainen vähän niin kuin iso omena, joka oli kokonaisuudessaan lähetysmatkaa, minun ja Paavalin lähetysmatkoja yhdessä. Ja tällä tavalla niin kuin sekoitin niitä. No sitten kun mä rupesin tutkimaan Jumalan sanaa näitä asioita, niin minä mielenkiinnolla huomasin, että niin äskeisen lukemani Raamatun kohta hyvin voimakkaasti myös liittyy Paavalin elämään. Ja kun katsellaan Paavalia ja tutustuu Paavalia ihmisenä, niin muistatte Raamatussa, kun Paavali sanoo siellä ensimmäisessä korintolaiskirjassa 2. luvussa, jakeessa 15, ensimmäiset eteenpäin sanoo, että kun tulin luoksenne, veljet, en julistanut Jumalan salaisuutta teille suuremmoisella puhetaidolla ja viisauden keinolla, vaan ollessani teidän tykönne minä olin heikkoiden ja hyvin arkana ja pelokkaana. Ja tällaisessa niin kuin vallassa, niin mehän ollaan kaikki erilaisia, eikö niin? Ja minun täytyy rehellisesti teille tunnustaa, että te varmaan luulet, että minä en jännitä ollenkaan. Mutta se ei pidä paikkaansa. Mä joka kerta, kun tähän menee tälle paikalle, niin se on tuolla sisimmässä semmoinen pieni kutina, että mitähän tuo Pertti ajattelee, että ymmärtääkö se, mitä minä sanon. No esimerkiksi vaan, että kyllähän varmaan Pertti ymmärtää, mutta kun just katsoin häntä. Ja semmoinen vapina ja tuste on jokaisella meillä. Mutta tästä ei olekaan kysymys siitä, että minkälainen tunne meillä sisimmässä on, vaan sitä, mitä me julistamme ja mitä me puhumme. Ja se on se kaikkein tärkein asia. Ja sitten kun katsoo Paavalin 2. kohtaa sieltä 1. korintolaiskirjoissa, jossa lukee 15. luvussa, sanotaan näin, että minä olen apostolista vähäisin. Minä olen halvin. Minä en oikein haluaisikaan, että minun apostolia nimetään, koska minä olen vainonut Jumalan seurakuntaa. Tällainen mies oli Paavali, joka lähetti lähetystyöhön, joka lähetti julistamaan lähetystyötä eri maiden ihmisille. Ja kun mä tätä niin kun olen miettinyt omaa niin kun katson ja heijastunut, niin tuli semmoinen tunne, että kyllä se Paavali oli väkevä mies. Mutta oli se kyllä vajavainenkin mies. Ja kun niitä rupeaa katselemaan, niin on muuten mielenkiintoista Raamatun henkilöitä, kun katsoo, niin ne oli ihan tavallisia pulliaisia niin kuin mekin. Jos nyt pulliaiseksi saisi ainoa anteelkään, en ole ketään loukkaantuko, että pulliaiseksi sanoi, että minä en pulliainen ole, että minä olen vaan jotakin paljon muuta. Mutta nyt kun puhutaan Raamatussa näistä lähetysmatkoista, niin mennään niihin ja katsotaan muutama ajatus. Ihan lyhkäisesti yritän suoda esille. Jos 3 lähetysmatkaa kaikki katsotaan yhtä soittoon ihan juurta jaksoa, niin te olisitte vielä huomenna täällä. Minä kun rupesin lukemaan niitä, niin mä ajattelin, että mitähän te ajattelette, kun mä sanon, että puhun 3 lähetysmatkasta, niin mä voisin päästä varmaan puolikkaan, mutta otetaan muutamia kohtia vaan sieltä. Ensimmäinen lähetysmatka, me voidaan löytää se apostolien tekijöiden 13. luvusta.
Mutta nämä asiat, mitkä mä äsken luin, ne on pohjana siitä, että minkälainen Paavali oli. Hän oli tavallinen ihan siellä. Ja muuten, ennen kuin mennään eteenpäin, niin muistatte, että siellä ensimmäisessä korintolaiskirjassa 15. luku, koska hän sanoi tuon ajatuksen, että vähän minä olen apostolinta vähäisin, mutta hän sanoi, että mutta Jumalan armosta minä olen se, mikä minä olen. Me laulettiin äsken, että armo suuri ihminen on, niin mä uskon, että tässä on se, että Jumalan armosta minä olen se, mikä olen. Ja hänen armonsa ei ole minun kohtaan ollut turha, ei mennyt hukkaan. Ja enemmän minä olen tehnyt työtä kuin kukaan muu. En kuitenkaan minä, vaan Jumalan armo, joka on minussa vaikuttaa. Ja nyt kun sä mietit, että jos sä itse laitat siihen, ja me laitetaan itse siihen, niin eikö ole helppo tehdä työtä, kun tietää, että Jumalan armo tekee minunkin kauttani työtä. Tässä kuulin erään tapauksen, kun eräs henkilö oli sanonut, että kun ei hänellä oikein sanoja suuhun, että kun hän ei oikein osaa toimia, miten tässä tulisi toimia, kun näitä, että voitko antaa neuvoa, niin mä sanoin, että mä en kyllä osaa antaa mitään neuvoa, kun mulle tulee itsellekin joitakin asioita yhtäkkiä yllättäen. Niin minä vaan yritän sitten avata suuni. Niin mä sanoin, että miten se sitten onnistuu? No mä sanoin, että kuule, kaikkein parhaiten se onnistuu, kun luet Jumalan sanaa. Kun opiskelet Jumalan sanaa, niin sieltä se sitten tulee juuri siihen hetkeen, kun sä todella tarvitset. Ja niin tuo ihminen sitten kertoi mulle myöhemmin, että hän koki, että hän on hirveän viisas. Siis tunti omia tunteita, kun hän oli hirveän viisas, kun hän oli valtavasti ajatuksia. Ja kaiken lisäksi oli vielä Jumalan sanaa. Mä sanoin, siinä sä näet, kuinka Jumalan sana, kun se sinne tänne kätkee, niin se tulee ulos siihen oikeaan aikaiseen ja oikeaan paikkaan. No mennään siihen 13. lukion apostolien tekoon ja katsotaan vähän näitä lähetysmatkoja ja miten ne lähtee liikkeelle. 13. lukion siellä sanotaan näin, että Antiokan seurakunnassa oli profeettoja ja opettajia. Barnabassa Simon, jotka käyttivät nimeä Niger ja Kyrenenäinen, Lukius, Manahe, jotka oli neljännes ruhtinaan Herodeksen kasvikumppaneita sekä Saulus. Kerran kun he olivat palvelemassa Herraa ja paastomassa, pyhähenki sanoi, erottakaa Barnabas ja Saulus minun työhöni siihen tehtävään, jonka minä olen heidät kutsunut. Niin he paastoivat, rukoilivat ja sitten he panivat kätensä niiden näiden päälle ja lähettivät heidät matkaansa. Kun mä luin tätä Raamatun kohtaa, niin mä tietysti nyt vähän ehkä peilaan siihen omaan kutsuun, kun joskus nuoruudessa sain evankeliumin kutsun. Silloin kun mä olin 10-vuotias, niin mä sain ensimmäisen semmoisen oikeastaan konkreettisen kutsun Jumalan valtakunnan työhön, kun Jumala kutsui mut lähetystyöhön lasten kesäleirillä. Näin jälkeenpäin mietittynä joku voi ajatella, että no, miten lapsi voi sen kokea, mutta minä sen kyllä vain koin sillä tavalla, että Jumala haluaa minun lähettävän eräänä päivänä Japaniin. No se oli niin huvittava taas tilannekin tietysti, että kun mullahan suvussa on aika paljon Japaniin päin niitä lähetystyöntekijöitä, niin minähän tietysti ajattelin, että se on semmoinen inhimillinen puoli, eikö niin, että se inhimillinen asia, että kun minut niin kuin kutsutaan siihen samaan tehtävään, että se on helppo lähteä siitä liikkeelle. Mutta muistan, kun se asia, mikä minulle sydämeni tuli, ei tullutkaan niinkään voimakkaana, että joo, se on se Japani, vaan se oli se lähetystyö. Että vaikka minulle joskus sitten sanottiin, kun minä nyt olen niin kuin oppinut tuntemaan, että minä olen tämmöinen ulospäin suuntautunut ja hyvin tämmöinen spontaani kaveri, että en tiedä yhtään, mitä sieltä tulee, niin minulla on sanottu, että eikö sä voisi lähteä Afrikkaan? Että sä olisit kaikkein paras sinne Afrikkaan. Mä sanoin, että ei sille mitään merkitystä, että mennäkö Afrikkaan tai minnekään tai Honoluluun tai minkä tahansa, kunhan mä pääsen vaan lähtemään. Se oli se, niin kuin se ajatus, se keskeinen ajatus, kun mä pääsen lähtemään. Mutta koko aika sisimmässä tiesin, että Jumala on kutsunut minut lähetystyöhön Japaniin. Ja sitten kun mä muistan sen kutsun tilanteen vielä, niin mä siitä joskus sitten mainitsin jollekin, niin sanoin, että no, on se hyvä, että oot saanut sun kutsun, mutta hänestä tuntuu, että sun tehtäväsi on rukoilla täällä. Se on. Ja että rukoilla. Ja mä itsekin rupesin uskomaan siihen, että joo, näinhän se on, minun tehtävä rukoilla. No eihän se mikään paha asia, eihän. Onhan se hyvä, että on rukoilijoita. Niitä me tarvitaan. Mutta silti Jumala, kun olin laittanut sen kutsun. Ja kun mä luin tätä Raamatun kohtaa, niin mielenkiintoinen sellainen asia, mikä mun ensimmäisessä niin kuin kiinnitti huomiota. Jumala kutsui nämä kaksi henkilöä, Barnabas ja Sauluksen, siihen tehtävään, jonka hän oli heidät kutsunut.
Siis se oli henkilökohtainen kutsu. Ja nyt kun puhutaan seurakunnan lähetystyöstä, niin tietysti me ajatellaan sitä, että nyt pitää niin kuin lähteä. Mutta kun lähetystyö on niin laaja, että minä olen viimeiset 10 vuotta tehnyt lähetystyötä, mutta minä en ole ollut ulkomailla, vaan minä olen ollut koulumaailmassa. Se on ollut minun lähetyskenttäni, jota minä olen saanut hoitaa. Minusta se on mahtava juttu, lähetystyö. Ja se lähetystyö, ja nyt ihan yksinkertaisesti se on siitä, että sinun nenästä eteenpäin se käsi, mitä sinä katot esimerkiksi, niin se on tuossa se lähetystyö. Ei se ole siellä jossain kaukana. Ja nyt minä oikein itselleni joskus, että kun Jumala puhui mulle tästä lähetystyöstä, niin mä rupesin itselleni puhumaan lähetystyötä. Ja kaikkein parhaiten se muuten toimii peilin edessä. Oletko kokeillut koskaan? Oletko kokeillut puhua itsellesi peilin edessä? Uskallatko kukaan myöntää muuta kuin minä? On hyvä, että siellä on nyt yksi ainakin. Meitä on 2 semmoista rehellistä täällä joukossa, mutta muuten ei kehtaa sanoa. Että... Mutta todellisuudessa jokainen meistä on katsonut sitä peilikuvaa. Ja minkälaista sanomaa sä oot antanut sille peilikuvalle? No kyllä on ryppyjä lisääntynyt. On tullut ikää vähän lisää. Mikäs tossa on? No mulla on tässä tämmöinen laastari. Multa on kysytty monta kertaa, kun nyt viime viikolla koululaiset kysyivät, että kuka sua on lyönyt. Ja siinä oli paljon isompi se. Multa otettiin semmoinen ihomuutos siitä pois. Ja mä oon sitä suojellut. Siinä on pieni enää semmoinen musta piste, mutta laitoin sen tuohon noin, että... Mutta heti kun siihen tulee joku kysyy, mikä sulla on, ja eilenkin viimeksi sellainen pieni tyttö, että setä, mikä sulla on tuossa noin? Mä sanoin, että joo, siinä on pieni haava, että mä laitoin siihen tuommoisen suojan. Ja kun me katsotaan itseämme ja katsotaan itseämme, miten me julistetaan itsellemme, niin julistetaanko me itsellemme, että Jeesus elää minun kohdallani ja sinun kohdallasi. Kun Paavali ja Barnabas saivat... Siis Saul, joka Paavaliksi myös kutsutaan, saivat tämän, niin sanotaan näin, että heitä kehotettiin eroittamaan hänet siihen tehtävään. Mä rupesin pysähdyin oikein miettimään, että niin, Jumala haluaa erottaa meidät jossakin määrättyyn tehtävään. Ja voi olla, että kukaan muu ei käsitä sitä tehtävää, mikä sinulla on. Mutta sulla on se oma tehtävä. Se voi olla hyvin yksinäinen tehtävä. Sen mä voin... Teille sanoa, että mä tiedän, että te muistatte mua paljon rukouksia, että te muistatte mua paljon rukouksia, kun mä koulutyötä teen, mutta sen mä voin sanoa myös, että se on hyvin yksinäistä työtä. Hyvin yksinäistä työtä mennä tuolla eri puolella ja pitää koko aika olla se valvonta päällä, että asiat on kunnossa Herran kanssa, kun ei kukaan muu ole valvomassa. Herra valvoo kummasin koko aika. Ja sitten kerrotaan täällä, että Antiokon seurakunnassa oli profeettoja ja opettajia. Se seurakunnan niin kuin se sisäinen rakenne oli niin mahtavassa kunnossa, että seurakunnassa oli profeettoja ja opettajia. Ja sieltä Jumala kutsui Barnabaan ja Paavalin siihen tehtävään, mikä oli erottanut. Toisin sanoen, Jumala haluaa, että seurakunnassa on niitä tukipylväreitä, jotka kantavat sitä lähetystyötä omalta osaltaan. Ja näin lähetystyö lähti liikkeelle, Paavalin ensimmäinen lähetysmatka. Se oli aika mielenkiintoista. Meille kaikille on annettu lähetyskäsky, menkää kaikkien maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Kuinka monta kertaa te olette kuullut tämän Raamatun kohdan? Kuinka monta kertaa se on niin kuin teille oikein niin kuin uudelleen, että jaa, no nyt puhutaan taas lähetysasia, no puhu jostakin muusta. Ja ajatellaan, että, mutta sitten siellä sanotaan se toinen Raamatun kohta, joka on myös, niin sanotaan, menkää siis, että tehkää kaikki kansat minun opetuslapsessa, kastakaa heitä isäni, pojan ja pyhän hengen nimeen. Ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkia, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Sitten vaan muuten tuossa lopussa sitten sanotaan, ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun saakka. Kun lähetystyötä tekee, ja Paavali kun lähti lähetystyöhön, niin Paavali tiesi, että hän ei ole yksin matkassa. Paavali tiesi, että hänellä oli annettu tehtävä. Ja Paavalille on annettu tehtävä julistaa evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta. Ja siihen tehtävään hänet piti erottaa. Kun joskus mietin tätä lähetysstrategiaa, miten itse on lähetystyössä edennyt niin, ja lähetystyöhön edennyt, niin ja minä harmitti joskus, kun kauhean hidasta se on. Mä olin 10-vuotias ja mä lähdin 36-vuotiaana vasta lähetystyöhön. Miettikää, monta vuotta siihen tuli lisää. 26 vuotta. Ja mä joskus ajattelin, että Jumala, sä oot varmaan tehnyt virheen mun kohdalla.
Että miksi sä vähän puhut, eikä mitään tapahdu. Ja tämähän on meidän ihmisten kaikkien suurin ongelma, eikö olekin. Että me ollaan, että Jumala on puhunut, mutta kun mitään ei tapahdu. No sitten me ajattelemme, että me vähän jelpataan Jumalaa ja autetaan Jumalaa. Mutta ei yhtään eteenpäin päästä. Mutta Jumalan aika kun tuli, niin kaikki aukeni kahdessa viikossa niin selvästi, että sitten mentiin eikä meinattu. Sitä ei niin kuin enää kysytty, että mennäänkö, vaan silloin mentiin. Mutta se oli vain 2 viikkoa. Ensin odotetaan 26 vuotta, että Jumala järjesti siinä kaikkia hyviä puolia. Siinä tuli erittäin miellyttävä naisihminen siihen minun vierelleni. Ja häneen minä rakastuin siinä. Ja enhän mä muistanut siinä rakkausvaiheessa, kun mä rakastuin, niin olinkaan sitä, että lähetystyökin tässä. Mutta kumminkin siinä kaikessa keskellä mä tajusin, että Jumala on kutsunut evankeliumityöhön. Ja sen mä toin hänellekin esille. Ja sitten kun mä lähdin evankeliumityötä, että tätä lähetystyötä tuli esiin, niin totuus oli se, että se lähetystyö oli myös tultava hänelle henkilökohtaiseksi. Se ei ollutkaan sitten enää niinkään, että minä yksinään mennään sen takia, että kun mulla on, niin sitten kaikki muut tulee perässä. Ei, vaan sen piti myös Mirjan saada itse kokea, että Jumala kutsui hänet lähetystyöhön. Lapset oli kyllä nyt sellaisessa tilanteessa, ne oli niin pieniä, että niitä ei kysytty, että tuutteko te lähetystyöhön vai ette. Että nyt jälkeenpäin on kysynyt meidän lapsilta, että onko teidän elämänne ollut hankalaa ja oletteko te menettänyt jotain. Niin jokainen lapsi on sanonut minulle ja meille, että isi ja äiti, meillä on ollut äärettömän rikas elämä. Ja me ei koskaan kaduta sitä. Kiva, kun te lähitte. Kiva, kun te tottelitte, mitä Jumala sanoo. No miksi mä otan näin itse nämä omat asiat, koska tämä Paavalin elämän tilanteet, kun katsoo niitä, niin huomaa, että Paavalia kuljetettiin Pyhän Hengen johdattamana eteenpäin. Kutsu oli siis hyvin henkilökohtainen. Hyvin henkilökohtainen Paavalille. Nyt kun Jumala kutsuu sinut, mihin tehtävään se sitten onkin ja minkälainen lähetystyö on, niin se on henkilökohtainen kutsu. Voi olla, että jotkut ei ymmärrä sitä. Mutta kysymys onkin siitä, että ymmärtääkö Herra sinun kutsusi? Ja ymmärrätkö sinä sen? Otatko ottaa sen oikealla tavalla? Siellä kerrotaan muuten Matteuksesta, kuinka Matteus kutsuttiin, Jeesus kutsui Matteuksen, kun Jeesus kulki siellä. Täällä kerrotaan, mä luen sen teille nyt täältä jakeen, Matteus 9:9 sanotaan näin, että kun Jeesus kaupungista lähtiessään kulki tulliaseman ohi. Hän näki Matteus-nimisen miehen istuvan siellä. Sanoi hän hänelle, seuraa minua. Ja hän nousi, lähti seuraamaan Jeesusta. Mutta tuossakin Raamatun kohtaisesti hyvin yksinkertaista asiaa, että Matteuksella sanoi, että hei, seuraa minua. Ja minä tuossa pikkusen huvitti, kun minä sanoin tuolla Juhannille, että hae minulle vesilasi, niin se ei edes niin kuin aprikoinutkaan, että miksi mä en voisi hakea sulle, vaan se, selvä, mä lähden hakemaan. Toisin sanoen, minun pyyntöni toimi Juhanin kohdalla, mutta Jumalan pyyntö, Jeesuksen pyyntö toimi myös Matteuksen kohdalla. Ja Matteus ei ajatellut, että onko minusta, olenko minä kykenevä. Mutta Raamattu ei kerro, mutta minä uskon, että Matteuksen omassa elämässään oli tapahtunut aikaisemmin jo valmistumista siihen, että minä voin ottaa tämän kutsun vastaan. Hän oli kuullut Jeesuksesta ja hän lähti seuraamaan häntä. Sitten kerrotaan, että Jeesus kutsuu siellä Pietarin ja muita opetuslapsia. Niin siellä kerrotaan, kuinka Pietari siellä, että älä pelkää, tästä edes sinä tulet ihmisten kalastajaksi. On se mahtava titteli, kuulkaa. Älä pelkää, Juhani, tästä lähtien sinusta tulee ihmisten kalastaja. Ja ajattelin semmoinen sana Pietarille, että sinusta tulee ihmisten kalastaja. Hän oli entinen kalastaja tai oli silloin kalastaja, niin hän jätti venheensä ja lähti seuraamaan häntä. Jeesuksen henkilökohtainen kutsu tulee jokaiselle ihmiselle. Niin sisälle evankeliumiin kuin lähetystyöhönkin tulee kutsu henkilökohtaisena. Me ei tiedetä sitä, mitä tuo työ oikeastaan sisäsi Paavalin ja Barnaban kohdalla, mutta sen me varmasti löydetään Raamatusta, että siihen liittyy aika paljon. Ei voida suoraan sanoa, että mitä Jumala, mutta vahvasti tulee, se kutsu tuli esille hyvin voimakkaasti, mutta ei voida sanoa, että minkälaista tehtävää he tekivät. No mitä mä oon lähetystyössä tehnyt? Oletteko kuullut, mitä lähetystyöntekijä tekee etupäässä? Miten julistaa evankeliumia, niinkö?
No ensinnäkin se opiskelin 2 vuotta kieltä. Musta tuntuu, että Paavalikin joutui varmasti omansa, en tiedä osasiko se heti välittömästi kaikkia kielen. Silloin kun mä Jumala kutsui mut sitten toisen kerran, vahvisti mun uskoani ja 17-vuotiaana koin sen voimakkaan kokemuksen, että puhuin japania Pyhän Hengen vaikutuksen alaisena eräälle japanilaiselle. Niin ajattelin, että olisi ollut hienoa, kun se nakso olisi jäänyt päälle. Mutta kun nakse ei jäänyt päälle, vaan se oli se hetkinen, vaan se asia, kun 5 minuutin aikana kirkasta japanin kieltä puhuin. Mutta Jumala osoitti minulle yhden asian, että minä tulen opettamaan sinua ja antamaan sinulle kyvyn siihen, mitä sinut tulet tekemään. No sitten jos ajattelee Paavalin kohdalla, niin ei Paavalinkaan kohdalla varmastikaan nämä asiat mennyt ihan sillä tavalla. Hän joutui opiskelemaan, tekemään sen asian eteen jotakin. Ja Paavali ja Parma kutsuttiin tiettyä tehtävää varten. Ja nyt kun mä itse mietin sitä, että mä lähetystyöhön menen, niin mä joudun opiskelemaan. Sitten kun mä aloitin työn, niin yksi tämmöinen pieni yksityiskohta, jonka minä muilta opin, että jos sinä aloitat uutta työtä, niin hanki ensin 10 raamattua ja 10 laulukirjaa. Ja sitten kun sä saat semmoisen huoneiston, niin laita ne sinne perälle pöydälle, ne kirjat ja laulukirjat, sinne, niin laita ne sinne pöydälle ja niin mä kysyn, mitä varten? No sin takia, että kun ne ihmiset tulee, jotka sinne tulee, niin ne ottaa jokainen oman laulukirjan ja raamatun käteen. Ja sitten minulle annettiin pieni toinen ohje, jonka minä ajattelin, että no kummallinen ohje, mutta toisaalta minä ymmärsin jälkeenpäin, että se oli tosi hienoa. Että sitten kun sinä saarnaat, niin älä koskaan lue raamattua ennen kuin kaikilla on auki se raamatun kohta. Ja sitten luetaan yhteen ääneen kaikki se raamatun. Eikö se ole hieno kokemus meillekin? Kuinka monta kertaa kannat raamatun kokouksen? Kyllä mä tuon raamatun muistan. Niin, mutta kummas käännöksen mä otan. Mutta mitä varten tehtiin näin? Koska se evankeliumi julistaa Jumalan sanan kautta. Ja minun annettiin siihen käytännön neuvoja, mitä minun piti tehdä. Ja kun mä ajattelin Paavalinkin piti tutustua siihen, missä me liikutaan ja miten me puhutaan ja mitä me tehdään. Ja he toimivat siellä sitä tehtävää varten, mikä Jumala oli kutsunut heiltä. Yksi mielenkiintoinen yksityiskohta oli se, että he liikkuivat Pyhän Hengen lähettämänä. Pyhän Henki lähetti heidät. Miten hän konkretisoisi täällä tänä päivänä? Osaatteko ajatella, miten se voisi konkretisoida, että Pyhän Henki johdattaa sinua? No eihän se. Minä nyt tässä kuulen tätä tavallista. Täytyykö mun koko aika ja täytyykö Paavalin koko aika ponnistella, että minnehän mun pitää mennä, mitä mun pitää tehdä? Paavalin voimana oli Jumalan armon varassa oleminen. Ja Jumalan armon varassa tarkoittaa sitä, että se hän lepäsi. Hän lepäsi siinä ja kun Pyhä Henki kuljetti häntä siinä levon kanssa koko aika eteenpäin, niin ihmeellisiä asioita vaan rupesi tapahtumaan. Ja se on muuten mielenkiintoista, että kun seuraa Paavalin tätä elämää, niin Paavalin lähetysmatkaa eteenpäin, niin voin sanoa näin, että Jumalan johdatus oli niin yksinkertainen. Katsotaan hieman jakeesta 4 eteenpäin, mitä täällä sanotaan. He julistivat Jumalan sanaa, siellä jakeessa 5 sanotaan näin. Saavuttuaan Salamisiin he julistivat Jumalan sanaa juutalaisten synagogassa. Johannes oli mukana heidän apulaisenaan. He kulkivat sitten koko saaren halki Patmoksen saakka. Sieltä he tapasivat Parjesun nimisen juutalaisen miehen, joka oli noita ja väärä profeetta. Siis he kulkevat eteenpäin ja julistavat Jumalan sanaa. Ja mitä me voidaan tehdä? Me puhutaan Jumalan sanaa. Meidän pitäisi olla oikeastaan sellaisia, mun pitäisi olla sellainen niin kuin lahjapaketti, mikä on täynnä Jumalan sanaa. Miten se on mahdollista? Se on mahdollista vain silloin, kun sitä laittaa sinne. Kun sinä käärit lahjapakettiin, niin kuin minun lapsenlapseni tekivät viime jouluna sellaisia hamahelmiä, miten on semmoisia, tiedättekö te, mitä on hamahelmi on? Kaikki tietää, että ne on hamahelmit, ne on semmoisia pieniä. Sitten niitä pannaan semmoisia juttuja, sitten silitysraudalla tai paperiväliin ja silitysraudalla laitetaan sitä kiinni. Mä sain semmoisia sydämen kuvia ja sitten mä sain semmoisen tähtiä, sitten joulukuusen. Mutta ne oli hirveä isossa paketissa. Ja Paapalle toivoo Luukas siinä oli. Ja
Sitten mä avasin sitä, niin se oli siellä, ja mä olin jo vähän niin kuin tuskassa, että ei täällä ole mitään, niin Luukas sanoi, että on siellä, tutki vaan. Ja sitten mä viimein sain sen auki, niin sieltä tuli sitten semmoisen paketti, joka oli teipillä vedetty oikein viimeisen päälle kiinni. Ja siinä meni vielä toiset sitten 15 minuuttia, kun mä sain sen auki. Ja siellä olikin hieno sellainen nätti sydän laitettu. Niin sitten Luukas sanoi, että pappa, mä oon tehnyt se itse. Se oli kaikkein parhain lahja oikeastaan, mitä mä sain näitä lapsilta, sen itse tekemään. Hän oli nähnyt vaimaa siinä paketoimisessa sen paketin ja minä avasin sitä. No siinä paketissa oli se ydin sisällä, siinä paketissa oli se lahja sisällä. Ja nyt kun me paketoidaan, niin me saadaan sisimpään ne Jumalan sana, niin sieltä tulee se paras esille. Sitä täytyy joskus vähän enemmän niin kuin kaivaa. Sitten yksi semmoinen asia, heti kun Pyhä Henki rupesi johdattaa, niin heti tuli myös kaikki ne väärät asiatkin. Tämäkin muuten mielenkiintoinen asia, heti tulee väärät asiat mieleen. Mulla kun mietin omaa lähetyskutsua, niin en tiedä miten te koette sen, kun meillä on uudelle paikkakunnalle nuori pariskunta, meillä oli pieniä lapsia, niin he alkavat ajattelemaan, että joo, ne on nytten erään uskonnonsuunnan edustajia, jotka nyt meilläkin vaan kiertää ovelta ovelle nimeä, eikä tämä viitti vaikuttaa, niin monta kertaa sitten jaa, te kuulutte siihen ja siihen seuraa. Ja mä yritän selittää, että ei me kuuluta siihen seuraan. Ja kun mulla ei ole sanoja vielä tarpeeksi, tässä on muuten hirveän vaikea, kun ei ole sanoja, niin sitten mä vihdoin viimein keksin, millä tavalla, niin sitten mä toin Raamatun, että me uskotaan tähän näin. Ja näytin sitten sen Raamattua, niin sitten se asia rupesi menemään niin kuin perille, että jaa, sä tarkoitat sitä. Mutta sellainen väärän, niin kuin ajattelin, että ollaan vääriä profeettoja, mutta nyt Paavali tapasi Pyhän Hengen johdattamana, hänelle paljastui. Ja tässä on se meidän voimamme, kun Pyhä Henki kuljettaa meille, me huomataan, että nyt on jo asiat ei ole kunnossa. Nyt ei asiat ole kunnossa. Ja silloinkin Paavali toimi hyvin tahdikkaasti. Vaikka Paavali olisi voinut kyllä aika voimakkaasti sitä sanoa, mutta hän toimi aika tahdikkaasti. Nimittäin siellä kerrotaan, että tulos oli, että ihminen muuttui. Ja tuo käskynhaltija, joka omaisuutta tuo väärä profeetta oli, niin tuli uskoon. Tuli uskoon. Se tapahtui, tuli uskoon tulo, tuli niin mahtavasti esille tässä, että vaikka tapahtui jotakin väärää. Ihan noin seikkaperäisesti en viitti lähteä sitä asiaa, mutta sitten tässä seuraavaksi voidaan sanoa, että Paavali ja Barnabas niin ovat siellä Piskian Antiokiassa ja Paavali saarnaa paikalla olijoille, niin jos luette sen Raamatusta, niin siellä löytyy sieltä Raamatusta, niin kuinka tämä julistus muutti ihmiset. Ja se on semmoinen seikkaperäinen julistus, mikä Paavali julisti. Ihan seikkaperäisesti, mutta Paavali ei olisi voinut julistaa, jos hän olisi tutkinut, mitä Jumalan sana sanoo ja mitä Jeesus on, jos hän ei olisi päässyt siihen sisälle. Hän sanoo siellä, että tietäkää siis veljet, hänen ansiostaan teille julistetaan syntiä anteeksi. Hänen ansiostaan jokainen, joka uskoo, tulee vanhurskaaksi, saavuttaa kaiken sen, minkä te Moosiksen lain avulla ette voineet saavuttaa. Paavali julisti siis Jeesusta Kristusta. No mennäänpä vähän eteenpäin, niin päästään niin kuin näitä lähetysaiheita eteenpäin. Täällä tulee sellaisia mielenkiintoisia kohtia. Kun ihmiset alkoivat tulla uskoon, niin vastustus alkoi lisääntyä. Oletteko muuten kuullut sellaista raamatukohtaa, että on hedelmällinen työ, että vastustajia on paljon. Mihin muuten Paavali kiinnitti evankeliumin työn julistuksessa? Niihin vastustajiin vai siihen tulokseen, mitä tuli? Mihin me kiinnitetään helposti? Joo, ne on niin hirveästi vaikeuksia ja ahdistuksia. Ja me löydetään itsemme helposti siitä, että joo, että ja sitten me voivotellaan. Nyt kun mä oon tässä viime aikoina ihan miettinyt sitäkin, niin mistähän se johtuu, että tänä päivänä ihmiset marisevat kaikista asioista. Ihan jokaisesta asioista. Mä en
jotenkin enää kyllästyy lukea esimerkiksi paikallislehden niin kuin tätä yleisöpalstaakin. Kun aina löytyy ihmisiä, jotka löytää jonkun negatiivisen asian. Löydetäänkö me itsemme myös valittamassa joka asiasta? Haluatko sä löytää itseltä omasta elämästä valitusta? Onhan niitä. Meillä on vakaviakin asioita, joista me voitaisiin valittaa. Mutta jos me koko ajan kiinnitetään niihin huomiota, niin miten meidän elämämme synkistyy? Ja sitten me puhutaan, että me julistetaan ilosanomaa. Tämä on valtava ilosanoma, mutta on meillä vaikeuksiakin. Se on vähän sama juttu, kun me käännetään se psalmi 23, että Herra mun paimeneni, niin ei muuta mitään puutu. On mun vaikeuksiakin. Eihän paimen ole sen takia, että sinä olet nyt lampealla, tulee vaikeuksia. Tähän katsotaan, miten pärjäätte, kun mä paan teidät huonoa asemaa. Ei. Mutta se, että meidän asenteemme ja ihmisten asenteemme on se, että löytyy valtavasti vaikeuksia. Tässä maailmassa, aina kun evankeliumia julistetaan, niin aina sielun vihollinen alkaa vähän niin kuin nostaa päätänsä ja yrittää saada sekoitettua asiaa. Ja kerrotaan sitten, että siellä kerrotaan muuten jakeessa 45 tätä samaa, että sanotaan näin, että tulivat kiihkoa täyteen. Tulivat kiihkoa, juutalaiset tulivat täyteen kiihkoa. Rupesivat olemaan niin kuin juutalaiset näki väen valjouden ja kiihko valtasi heidät ja he kiistelivät herjaten sekä sen, mitä Paavali puhui. Kiistivät sen herjaten, että ja ajatelkaa, Paavali oli tällainen työ. Ja minusta mietin joskus, että näin se on, kuulkaa tänä päivänäkin, joka puolella. Aina löytyy niitä, jotka löytää jotakin kiistelemisen aihetta. Mutta ei Paavali jäänyt siihen kiinni, vaan hän jatkoi eteenpäin Pyhän Hengen johdattamana. Kiitos Jumalalle. Paavali, kun sai sanoman, mitä hän pitäisi sanoa, ei ollut siis pelkoa, ettei hän tietäisi, mitä pitäisi ihmiselle sanoa. Pietarin kirjeessä sanotaan tällä tavalla, ja vaikka joutuisitte kärsimään vanhurskauden tähän, te olette autua, älkää heitä peljätkö, älkää hämmästykö, vaan pyyttäkää Herra Jeesus Kristus sydämessänne, ja olkaa aina valmiit antamaan vastaus jokaiselle, joka kysyy, mihin teidän toivonne perustuu. Minulta kysyy eräs henkilö erään kerran, siitä on muutama vuosi aikaa, kysyi minulta, että mitä erikoista, kun sinä olet niin erikoinen ihminen, mitä erikoista sulla on? Mä katsoin, että taidaan tietysti luonteeltaan aika persoonallinen olla, mutta mitähän niin kuin ajaa takaa tuolla. Että kun sä oot niin erilainen kuin muut, ja sä puhutkin niin eri lailla. No mä vaan sanoin, että joo, se varmaan johtuu siitä, että mä kotoisin Helsingistä. Mä sanoin, että eihän sitä tarkoita, vaan sun puhetyyli on niin erilainen. Että mitä sulla on? No mä sanoin, että olisiko siinä mitään vaikutusta, että kun mä nyt kuulun niiden uskovien joukkoon, jotka uskoo, mitä Raamattu sanoo. Niin se kaveri sanoi mulle, että ei hän tiedä, mutta voi olla, että se varmaan johtuu siitä, kun ei hän ole tuollaisessa asioissa sisällä. Musta niin kuin huvitti, että vaikka mä sanonut mitään hänelle, mä vaan puhun noin. Ja tietysti johtui siitä, että mun suustani ei kirosanoja tule. Ehkä se sekin vaikuttaa, koska nykypäivänä niitä on joka puolella. Muuten ihan semmoinen pieni kevennys tässä, että mua vaan huvitti tässä päivä koulussa, kun, tai kerroin semmoisen tapauksen, mikä näin tuolla hiekkalaatikolla, se oli ulkona, kun kaksi ja puolivuotiaista pikkupoikaa jutteli keskenään. Ja se toinen sanoi toiselle, että pidä tuupa kiinni. Niin se toinen sanoi sille, että ei mulla ole mikään tuupa, mulla on nenä. Ja mä sanoin, että mitenhän se selvii tuosta, että ei mulla ole tuupa, että meidän koira on tuupa. Ja mä kerron sitten koulussa, että miksi me käytetään semmoista sanaa, mitä ei pidä paikkaansa, niin kyllä niin lapsilla oli vähän hauskaa. Mutta siis ihan että voi sanoa näin, että tulee niinku semmoisia hassuja, että puhutaan sellaista, mitä ei todella pidä paikkaansa. No tämä poika tietysti ei osannut R sanoa, niin se puhuu vähän hassulla tyylillä. Kun katselee Paavalin ja Barnabaa näitä asioita, niin sanotaan näin, että kun Paavali julisti, niin hän tiesi tarkalleen, miten se täytyy tehdä, koska hän oli tutustunut Jeesukseen. Minä tunnen hänetkin, joka oli ristiinnaulittu Jeesuksen Kristukseen. Eikö nämä Paavalin sanoja? Paavali tunsi hänet. Ja nyt tämä työ, että me voidaan olla evankeliumia julistaa ja lähetystyötä tehdä koko sydämesti, on se, että meidän täytyy tutustua Jeesukseen.
Ja minusta on valtava hieno asia, niin kuin Juhani sanoi, että me kehutaan Jeesusta. Jeesusta on niin mahtava kehu, kun Jeesus on niin mahtava persona. Ja sinä voit aina olla kehumassa. Ja jos sä kehut jotakin ihmistä, niin ei kukaan kehu tällä tavalla, että joo, kyllä se Juhani on niin surkea ihminen, että hyvänä aika, kyllä se on kauhean huono ihminen. Ei vaan, että hei, ootte sitten kuullut, että kun se on valtava. Kuule, mä en tiedä, että mä en osaa oikein kertoakaan kukaan. Mä en tiedä oikein. Mä en tiedä, että kun se on niin mahtava. Se osaa niin hienosti. Se on vähän sama kuin se pikkupoika, joka mulle selitti yksi päivä koulussa, kun ekaluokkalainen. Kun ekaluokkalaiset hän on ihan fiiliksessä, kun ne saa olla koululla. Ja eskarilaiset on vielä enemmän, kun ne pääsee kouluun. Mutta tämä ekaluokkalainen, että kuule, usko sitä, kun meidän koulussa on tosi ihana. Sitten kun meidän opettajakin on niin ihana, kun mä tuun isoksi, mä menen sen kanssa naimisiin. Ja se oli niin innoskas. Ja Paavali samalla tavalla intoisen, että Jumala pystyy tekemään. Jumala voi antaa. Jumala antaa sulle voimaa. Ja tämähän on se meidän evankeliumin tarkoitus ja lähetystyön tarkoitus kertoa se niin mielenkiintoista ihmistä, että mitä niillä on. No niin, no jotain on löytänyt jonkunlaisen aarreen. No sehän on aarre, eikö olekin? Se on meidän sisimmässämme se aarre. Mutta se, että me voimme käpertyä sellaisiin vääränlaisiin asioihin. Olkaa aina valmiit vastaamaan sen perustus, mikä teillä on. Olkaa aina valmiit vastaamaan. Kiitos Jumalalle. Jumala on minun kanssani. Niin hän on luvannut. Hän sanoi, että minä olen teidän kanssa joka päivä maailman loppuun saakka. Eikä siinä sanota, että silloin kun susta tuntuu pahalta. Vaan silloin kun Jumala on sinun kanssasi. Vaikkei sinusta tuntuisi miltään, niin muista, että Jumala pitää sinusta huolta. No, me hypätään vähän eteenpäin ja mennään sinne Paavalin toiseen lähetysmatkaan. Niin päästään vähän tätä puhettanikin sitten vähän eteenpäin. Se löytyy siellä apostolintekojen 15. luvusta, kun kerrotaan jakeesta 36. Siellä sanotaan näin. Jonkin ajan kuluttua Paavali sanoi Barnabakselle, lähde kanssani uudelle matkalle kaikkiin niihin kaupunkiin, jossa olemme julistaneet Herran sanaa. Käymme katsomassa, mitä veljille kuuluu. On mielenkiintoinen Raamatun kohta. Paavali sanoi, että nyt lähdetään Barnabas uudelleen reissuun. Ja lähdetään niin kuin katsomaan tarkastusmatkalle. Paavali ajatteli, että nyt lähdetään katsomaan tarkastusmatkaa. Mä oon muuten kanssa päässyt, onneksi päässyt. En sillä tavalla, mutta tämä on mielenkiintoinen asia, että en mä sillä tavalla ajatella, että mä lähden nyt tähän nyt tarkastusmatkalle. Mutta mä pääsin uudelleen Japaniin lähtemään 2010. Olin siellä 16 vuoden jälkeen, kun me tultiin vain 14 vuoden jälkeen, kun 14 vuotta, kun 96 tultiin pois sieltä, kun mä sitten sairastunkin vähän myöhemmin. Mutta, niin mielenkiintoinen asia, että Jumala järjesti niin, että paikalliset, nämä uskovat siellä, niin he kutsuivat minut sinne, että tuleppa tänne Otosan meitä katsomaan. Otosan tarkoittaa isä. Ja mä muistan, kun mä menin sinne. Mä ajattelin, kun mä luin tätä Paavalin ajatusta, että mä menen katsomaan ja vahvistamaan veliä. Mä muistan, kun mä menin sinne ja olin lähdössä muuten silloin pois sieltä, niin eräs paikallinen sisko, tai joka oli tullut uskoon silloin meidän työmme aikana siellä, niin hän tulee minun kaulaani japanilainen ja itkee ja sanoo, että Otosan, älä lähde pois. Isä, älä lähde pois. Se suhde, minkä Paavalilla oli niihin seurakuntiin ja niihin uskoviin, joka hänellä oli, niin hänellä oli halu olla katsomassa, miten ne ovat vahvistuneet. Ja tässä on yksi sellainen pieni sellainen asia, jonka mä nyt halusin vähän niin kuin liittää tähän arkipäiväänkin. Eikö olekin niin, että jos olet pois pitkään seurakunnan keskeltä ja sinulla on suhde seurakuntaan oikea, sinulla voi olla myös vääräkin suhde. Ajattelin, että en uskalla mennä sinne. Että jos on, niin eikö ole niin, kun sä tulet uudestaan tänne mukaan, niin se on tämmöinen, että voiko ihana olla teidän keskellä. Että oliko se Juhani niin mukava kaveri, kun me olemme enää unohtanut sen kokonaan. Eikö se vahvistakin? Miksi me sitten tullaan aina yhteen? Tämä on juuri se, että me yhdessä olossamme kasvaisimme yhteistä uskostamme teidän ja minun.
me saisimme vahvistusta. Ja nyt kun me ajatellaan, että Paavali sanoi, että lähdetään liikkeelle, he menivät, siis syy oli selvä, mitä veljille kuuluu. Paavalin toinen matka lähtikin liikkeelle siitä, että mitä veljille kuuluu, koska hän halusi lähteä lähetyskentille julistamaan evankeliumia ensimmäisellä matkalla, ja sitten hän lähti toiselle matkalle, ja mennään katsomaan, mitä niille velje kuuluu. Sitten yksi sellainen asia, mikä mielenkiintoista huomata, kaikki ei aina mekään niin kuin se pitäisi mennä. Kun me ajatellaan, että suunnitellaan, että joo, nyt mä menen takaisin sinne, niin sitten homma oikein toimikkaan. Nimittäin yhtäkkiä taas Paavali huomasi, että tiimi vaihtuu. Ei mennäkään enää samalla tiimillä. Barnabas ei olekaan valmis lähtemään sinne. Ja minusta tämä Raamatun kohta jotenkin hyvin selvästi tuo nyt esille sitä, mitä minä äsken ensimmäiseksi luin. Minä kurja ihminen. Minä olen apostolista halvin. Paavali oli ihminen niin kuin Barnabaskin. Mä olen joskus kuullut sellaisen, oliko se semmoinen koulun tämmöinen aamun avaus, se on siis CD:llä, niin siinä oli sitten jonkunlainen kertomus siinä, että lapsille, kun ne puhuu aamuavauksessa, niin siinä sitten sanotaan, että hän haluaa teille kuule lapset kertoa, että opettajakin on vain ihminen. Että tuo opettajalle ei voi soittaa keskellä yötä, että kun mulla on paha olo, että ja niin edelleen. Mitä siinä nyt sitten kerrotaan? Että siinä oli vaan se ajatus, että opettaja onkin vain ihminen. Ja nyt minun täytyy rehellisesti sanoa, että tässä työssä minä olen huomannut totisesti opettaja on vain ihminen. Mutta hän on ammatti-ihminen, joka tekee sitä ammatikseen sitä koulutyötä, mutta hän on ihminen, joka myös väsyy. Ja niin varmasti on totta, että mekin väsymme joskus omassa elämässämme ja väsymme elämäntilanteessa, me väsymme tilanteisiin. Mutta on hienoa asia muistaa, että se, mitä kun sanoin, että on ammatti-ihminen, tarkoittaa sitä, että sillä pohjalla on jotakin. Siellä on se Jumalan sana. Siellä on se opittu asia, minkä minä haluan tässä eteen. Mutta silti se väsymys joskus kun tulee, niin se ei tarkoita, että sinä olet poikennut pois Jumalan suunnitelmista. Ja vaikka Paavalikin Barnaban kanssa tuli kismaa siitä, että kenen kanssa lähdetään liikkeelle. Siellä kerrotaan tästä jakeesta, kun luet tätä Raamatun kohtaa, niin siellä kerrotaan, kuinka he alkoivat kiistelemään siitä. Ja Barnabas halusi ottaa mukaansa myös Johanneksen, joka kutsuttiin Markukseksi. Mutta Paavali ei hyväksynyt häntä matkatoukokseen, koska hän oli Pafyliassa luopunut heistä, eikä ollut lähtenyt heidän kanssaan työhön. Tästä sutkeutui niin kova riita, että kumpikin lähti omalle teilleen. Barnabas otti Markuksen mukaan ja purjehti Kyprokseen. Ja Paavali puolestaan valitsi tovereikseen Silauksen. Veljet jättivät hänet Herran armon haltuun ja niin he lähtivät matkaan. Kun mä luin näitä Raamatun kohtia, niin eikö se tule sellainen inhimillinen olo tästä? Eikö tule sellainen, että no ei se nyt kovilla ruusulla tanssimista ole toi. Tai voi olla, että on ollut tällä kertaa piikkien päällä tanssimista. Ja ruusut on ollut vähän muualla kaukana. Mutta tämä osoittaa mun mielestä vain sen, että Jumala ei ole riippuvainen, jos ei kaikkien kanssa mene asiat yhteen. Eikä minä voi esimerkiksi sitä, niin kuin minusta edesmennyt sanajulistaja Mannisen Veikko sanoi kerran minusta hienon ajatuksen, että ei hän voi sille mitään, että, tai hän sanoi, että kyllä kaikki tykkää minusta. Toiset tykkää hyvää ja toiset tykkää pahaa. Eihän me voida sille mitään. Mutta jos me ajatellaan tätä yhteiskuntaa, niin ei kaikki tykkää uskon asioista. Varsinkin uskon asioista, siis mun asioista. Vaan ei kaikki tykkää meidän asioistamme. Ei kaikki ymmärrä. Sitten tulee ihmisiä, jotka sanoo, että voi että valtava asia, voi että hieno asia. Mutta nyt tässä tilanteessa Jumalakaan ei tehnyt virheitä. Jumala ei tehnyt virheitä näissä tilanteissa. Ja musta tuntuu, että varmasti Markus hartaasti vakuutti Paavalille, että hän on muuttanut kantaa, että kyllä hän lähtee mukaan. Ja yksi syy muuten, jos katsotte, miksi Barnabas otti Markuksen mukaan, niin Raamattu kertoo siellä, että hän luotti tähän Markukseen sen takia, koska se oli hänen serkkunsa. Siinä oli sukulaissuhde siellä, onko tuttu. Evankeliumin työssä pitäisi olla avaruutta.
kautta nähdä, mitä Jumala haluaa toimia. On hyvä, että meillä on luottamus toinen toisiimme. Ja meidän luottamus on hirveän tärkeä. Ja sen minkä voidaan sanoa, että myös tämä asia, että Markus otettiin mukaan, niin voidaan sanoa, että siellä myöhemmin kerrotaan Raamatussa kolossalaiskirjassa muistaakseni, että kuinka Paavali sitten kehottaa, että tule Markuskin mukaan, että se luottamus palautui kyllä näiden veljen välissä. Se ei ollut siis lopullinen, mutta mitä varten näin tapahtui? Koska Pyhä Henki haluaa laajentaa työtänsä. Ja joskus tuntuu, että ne negatiiviset asiatkin tuntuu, mutta ne aina, kun me ollaan se oikealla asenteella, niin ne palvelat Herraa. Ja minusta tässä on yksi hieno asia. Silloin veljet jättivät heidät Herran armon haltuun ja niin he lähtivät matkaan. Veljet jättivät, Herra armahtakoon teitä. Herra pitäköön teistä huolta. Kun täältä lähette seurakunnasta koktia, niin Jumalan armon varaan haluan teidät jättää. Jumala haluaa johdattaa teitä joka päivä, jokaisessa hetkessä. Ja he vaihtivat Syyrian Kilikian kautta ja rohkaisivat seurakuntia. Ei sieltä loppunut mikään sellainen, että nyt kun tapahtui tämmöinen negatiivinen asia, niin mehän levitetään lisää. Että ootko kuullut, ei se Juhani ollut samaa mieltä kuin minä silloin, kun minä. Ja me lähdettiin eri suuntaan. En tiedä, ei se Juhani varmaan mitään aikaansa siellä toisessa. Ei varmaan puhuneet pahaa toisestaan. Eivät jutelleet, että Barnabas on sitä tehnyt tätä. Ei vaan he menivät ja vahvistivat ja rohkaisivat seurakuntaa. Ja se oli se tämän lähetysmatkan päätehtävä rohkaista seurakuntaa. Vaelsivat Syyrian Kilikian halki. Ja sitten yksi asia, mikä minua rupesi kiinnostamaan, kun mä luin tätä Raamatun kohtaa, niin he ottivat nuoria työhön mukaan. Paavalin taktiikka oli ottaa nuoria työhön mukaan. No minähän on tässä, kun minä olen siirtymässä eläkkeelle, niin kuin tiedätte tässä autuaasti eläkkeelle siirtymässä, niin minäkin olen saanut nuoria ottaa mukaan. Nyt on 2 koulupastoria siellä ja yksi on jo pikkusen luukulla sen, että kun usko lähtee, niin minä pääsen sinne alueelle, missä usko on että ollut. Niin, ja tehdä, niin. Mä sanoin muuten tässä joku aika sitten, tämä on mun omia sanoja, että totuus on se, että tämä homma jatkuu, jos ei tule nuoria. Ja me olemme rukoilleet paljon uusia koulupastoreita ja nyt kun me olimme viimeksi palaverissa tuolla Kivalla kotilla, tuolla Lempäälässä, Kivalla kotikylässä siellä, niin oltiin siellä, niin siellä oli koulupastoreita, jos mä nyt oikein muistin, niin niitä oli uusia siellä 1, 3, 4, 5 kappaletta. Ja se mikä oli mielenkiintoista, oli kaikki sisaria. Ja me oltiin tässä jossain aika rukoiltu, että Jumala anna sisaria koulupastoreiksi. Ja nyt niitä on sitten tullut näin paljon, ja nyt pitää rupea rukoilemaan, että Herra anna siis veljiä kanssa. Kun siellä on nämä 2 veljiä, jotka on pohjalaisia, nämä Raino ja tämä Toni, jotka on sitten pohjalaisia, ne kuuluu siihen. On siellä tietysti Leevikin vielä mukana. Mutta kuinka Jumala niin kuin vaikuttaa ja antaa nuoria. Ja nyt Paavali kun lähti, niin Paavali ottaa mukaan työtovereikseen Timoteuksen. Apostolien tekijöiden 16. luku ja 1. Paavali saapuu sitten Derbeen ja Lystriaan. Lystriassa oli Timoteus-niminen opetuslapsi, jonka äiti oli kristitty juutalainen, mutta isä oli kreikkalainen. Timoteus mukaan. Halleluja. Tässä on muuten se tulos, mitä meidän seurakunnassa pitää tehdä. Timoteus mukaan. Ja valittomasti nopeasti, mahdollisimman nopeasti pitäisi saada yhdessä nuoret ja vanhemmat ihmiset mennä eteenpäin. Nuoret yhdessä. Kiitos Jumalalle. Ja näin Paavali halusi ottaa Timoteuksen matkaan mukaan. Ja siksi hän ympärileikkautti tämän, niin hän teki niiden seutujen juutalaisten tähden, sillä kaikki tiesivät, että Timoteuksen isä oli kreikkalainen. Ja kun mä tätä Raamatun kohtaa luin, niin mä ajattelin, että joo, tässä on se lähetystyön, ja lähetystyön ydin se, että otetaan toiset mukaan siihen työhön. Vaikka nyt ehkä Barnabasta niitä mentiin erille ja otettiin toisia henkilöitä, mutta otettiin Timoteus siihen mukaan. Ja mitä Timoteuksessa tulee? Raamatussa kerrotaan, kuinka Paavali kirjoittaa Timoteuksessa, että älköön kukaan katsoko nuoruutta syyllään, vaan ole sinä uskovien esikuva puheessa, opetuksessa ja niin edelleen. Kuka Jumala antaa, Paavali antaa selvät ohjeet, että miten pitää toimia. Ole sinä esikuva. Ja kun mä nuorempana joskus niitä luin, niin mä ajattelin, että voiko mä voisin olla Timoteus ja voiko mä voisin olla joskus se, yhden henkilö, joka löytää sen Timoteuksen ja sanoo, että olisi sinä esikuva siinä. Eikä sano, että kuule,
et sä osaa tehdä näitä hommia. Ne pitää tehdä näin. Ei Paavali antanut sille, että kuule, muista tämä ja tämä, vaan hän antoi, että pysy Jumalan sanassa. Lue ja kehoita ahkerasti. Puhu ja lue. Lue seurakunnalle Raamattua. Siinä oli Paavalin ohje. Ja minusta näitä lähetysmatkan niin kuin näitä ydinasioita, niitä on valtavan paljon. Niin kuin huomaatte, että minä kun vähän harpon tätä lähetysmatkaa ja läpi, niin huomaatte, että siellä olisi paljon paljon enemmänkin asioita. Me voitaisiin pitää semmoinen 3-4 tunnin raamattutuntisarja näistä lähetysmatkoista. Tämän matkan yksi suuri tarkoitus oli siis vahvistaa syntyneitä seurakuntia. Se oli se Paavalin tärkeimmäntä. Muun muassa kerrotaan siellä 16. luvussa, kuinka pyhä henki hesti heitä kulkemasta johonkin suuntaan ja piti mennä oikeaan suuntaan, kun pyhä henki, koko aika pyhä henki oli mukana. Ja mä muistutan teitä, kun mä puhun lähetystyöstä, niin muista, pyhä henki haluaa koko aika johdattaa sinua. Vaikkei sinusta koskaan tuntuisi siltä, että pyhä henki olisi mukana, niin Jumala on luvannut olla meidän kanssamme joka päivä maailman loppuun saakka. Silloinkin, kun sinä et tiedä, niin Jumalan pyhä henki johdattaa sinua ihmeellisellä tavalla. Ja se on kuulkaa mahtava kokea. Mä oon teille kertonut varmaan satoja kertoja saman asian mutta, ja samoja asioita, mutta yksi asia, mikä mä en koskaan unohda, kun mä tässä ajelen autolla ja siinä sitten ihan muuta asioita touhua, niin yhtäkkiä Jumala laskee mun sydämelleni erään veljen. Hän on sellainen kaveri, joka on tämmöinen myyntimies ja tai tämmöinen edustaja. Ja hän tulee mieleen hänet. Ja mä siinä sitä ajattelin, että no mitä hän kuulee, ja ajattelin, että onkohan mua hänellä puhelinnumerossa, ja näprään siihen, ja sitten mä ajattelin, että no mulla on parempi, että mä pysähdyn tuohon linja-autoasemalle, tai tuommoisen pysäkille, ja katsoin siinä puhelin, että löysin sen hänen numerossa, ja soitin hänelle. Mutta ennen kuin mä soitin, niin mä sitten painoin päämme, että Jumala, miksi tähän tarkoitat, että mun pitää soittaa? Niinhän Jumala antoi mulle määrätyt sanot, mitä mä sanoin, mä en niitä teille sano, koska se ei olennaista. Ja mä ajattelin, että no minä tein ja toimin ja soitin hänelle. Ja sitten kun mä soitin hänelle, niin hän sanoi, että kun mun lempinimi on Uke, että joo, Uke, kiitti. Olipa mukava juttu, heippa. Se oli hyvin lyhyt puhelu. Ja mä ajattelin, että no nyt meni niin ohi, kuin koskaan voi ohi mennä. Ja mä ajattelin, että no mikä varten, no mä ajattelin, että no sellaistakin oikein sattuu, että minäkin olen vaan ihminen. Mutta mä niinku, sitten se asia, mikä tässä niinku on mielenkiintoista, että kun mä olin sitten ajoin ja mä olin kotona jo, oli kulunut 2,5 tuntia siitä, kun mä niin mulle soittaa, se, ja mä katson puhelimeen, niin sen veljen nimi on siinä, ja hän soittaa mulle. Sanoi, että kuule, tuli niin lujaa kohti, että hänen oli pakko lopettaa mahdollisimman nopeutta, koska hän oli asiakkaan edessä. Ja hän ei tiennyt oikein, että miten hän reagoi tähän, ja hän sanoi, että joo, että moi, selvä juttu. Hän niin kuin kokosi itseensä, koska sanoi, että se meni niin lujaan sydämeen, että hänet mennä kaikki nämä keskustelut ihan pieleen. Ja hän kertoo omassa elämästään niitä tilanteita, että usko meni todella lähelle, se meni niin sydämelle. Niin tietysti kun mä koin sinä hetken, että mä ajan autoa vaan, ja Jumalan pyhä henki puhuu. Ja mitä Jumalan pyhä henki puhuu? Että me rohkaisemme toisia. Nyt Paavalin tehtävä lähetyskentillä oli juoda rohkaisua. Nyt te varmaan ymmärrätte, mitä mä yritän sulle sanoa. Sun tehtävä on rohkaista sitä naapuria. Juhani Hanski ymmärsi, kun se nyökkäsi tuossa päätänsä, että Juhani on perille mennyt. Hyvä, että yksi ymmärtänyt, ei vaikka kyllä kaikki muutkin. Ja ihan kohta mä päätän. Nimittäin nyt me katsotaan se 3. lähetysmatka. Viivytään siinä ihan vähän taas tässä muutamaan, niin kerrotaan näin, että 18. luku nyt ja sitten 23. jae. Siellä sanotaan näin. Viivyttyään siellä jonkin aikaa, hän lähti taas matkaan, vaelsi Galileasta edelleen Frygian halki, rohkaisti ja kaikkialla opetuslapsia. Paavalin lähti 3. matkalle. Niin sanotaan, että hän perehdyttäisi Jumalan tiehen, hän yritti kehottaa niitä, pyhän hengen tärkeyttä. Ja sitten alkoi tapahtumaan ennennäkemättömiä ihmeitä. Ja sitten
Siellä tuli myös Efeson mellakkakin kyllä, mutta näitä nyt mellakoita tuntuu olevan Paavalin niin reissussa vähän enemmänkin. Aina kun Jumala alkoi tapahtumaan, niin täällä kerrotaan, että näitä ennennäkymättiä ihmeitä. Ja mä luen teille, kuunnelkaa 19. luku ja 11. Jumala teki ennennäkymättömiä voimantekoja Paavalin kätten kautta, jopa pääliinoja ja muita Paavalin käyttämiä vaatekappaleita vietiin sairaiden päälle, ja taudit katosivat, kaikkosivat ja pahan henget lähtivät pois. Mä ajattelin, että on siinä kuulkaa mahtava mies ollut, kun vaatteetkin alkaa toimia jo evankeliumin välityksellä. Kiitos Jumalalle. Tuossa justiin sanoin tuolle Kyöstille, kerronpa nyt Kyösti tämänkin tilanteen, kun mehän tässä rukoillut, että Jumala antaisi mulle takkeja. Niin mä sain 6 talvitakkia. Ja ne kaikki on sama, semmoisia, että kun mä laitan päälle, niin ne on just niin kuin mulle tehty. Ja mä katson tuota Kyöstiä, että en tiedä sitten, me ei mitata, että miten iso sä oot, että mahtuisiko ne sulle. Ei mitata. Niin tuota, mä ajattelin, että mä sanon Kyöstiä, että onko sulla talvitakki? Sitä ei hänellä ole. Mä sanoin, nyt kohta on, että kohta järjestää hänet talvitakki. Mä en 6 talvitakkia tarvii. Mutta tämä siunaus on niin mielenkiintoinen asia, että Jumala antaa joskus jotakin. Ja kaiken lisäksi näistä yksi talvitakki, niistä on kaikki ihan uusi, sillä on hintalappukin tuosta. Ja ne tuli semmoista mustassa säkissä. Ja mä en tiedä, mitä mä nyt teen niillä, että ilmeisesti mä vaihan joka päivä, että mulla on vai annetaan luo Kyöstille yksi, niitä jää 5 vielä jäljellä. Jumala, mitä varten mä otin tämän esimerkin? Niin, mikähän varten? No, kyllä mä tiedän, mitä varten. Nimittäin tapahtuu ennennäkemättömiä ihmeitä meidän itse kunkin elämässä. Ja jos sä katot itseäsi ja sä oot uskossa, niin siinä on suurin ennennäkymätön ihme. Sinä oot pelastunut. Jumala on pelastunut sinut. Ja se, mitä tapahtuu ympärillä, tapahtuu varmasti tulevina päivinä mielenkiintoisia asioita. En tiedä, missä elämänvaiheessa olet. En tiedä, missä elämäntilanteessa olet. Mutta haluaisin muistuttaa, mitä varten Paavali perehdytti seurakuntaa Jumalan sanaa. Koska vain sen kautta voi ihminen päästä onnelliseen asemaan, kun hän on perehtynyt, mitä Jumala on luvannut hänelle. Jumalan sana, ja miten tärkeää on Pyhän Hengen voima ja Pyhän Hengen kaste. Pyhän Hengen täyteys, se on, että se on koko aika meidän, ja me tajutaan, että Pyhä Henki on minun kanssani. Ja se, että Jumala kun alkaa toimimaan, niin alkaa tulemaan ennennäkemättömiä ihmeitä. Niin paljon muutakin kuin olisi kerrottavaa, mutta lopuksi vielä tällainen Paavalin tokaisu. Siellä nimittäin sanotaan 1. Korintolaiskirjan 3. luku jae 15. Mikä sitten Paavali on tai Paavali? Anteeksi, mikä sitten Apollos on tai Paavali? He ovat palvelijoita, jotka ovat johtaneet teidät uskoon. Kumpikin siinä tehtävässä, jonka Herra on hänelle antanut. Ei Paavali itsensä nostanut mihinkään korkealle. Hän oli vajavainen ihminen, minä kurja ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumissa. Kyllä hän näki, että hän itsessään ei ole, eikä mikään ihme, että niitä riitoja, kun tuli Barnabaan kanssa. Hän oli ihminen. Mutta mitä hän sanoo? Minä olen palvelija. Ja ketä hän palveli? Hän palveli Herraa. Herra, kiitos siitä, että me saamme painaa päämme rukoukseen ja kiitokseen. Sanoa nöyrästi sinulle, Herra. Tässä olen, käytä minua. Kiitos siitä, että sä tulet, Herra, tekemään meidän elämässämme ennennäkymättömiä voimatekoja. Kiitos, että sinä Pyhän Hengen kautta johdatat meitä kaikkia. Herra, sinä tiedät, missä elämän tilanteessa me itse kunkin olemme. Kiitos siitä, että Herra Jeesus annat Pyhän Henkesi koskettavan voiman, Herra, meidän jokaisen elämää. Kiitos, Herra, että sinä tunnet, Herra Jeesus, kaikki ne elämän kysymykset, minkä keskellä me painimme ja alemme, Herra. Ja Herra, näet, Herra, ne surulliset tilanteet ja asiat, jotka meidän sydämessämme on, Herra. Mutta Herra, kiitos siitä, että sinä näet myös, Herra Jeesus, rakas, kaikki ne asiat, jotka on iloisiakin, Herra Jeesus. Mutta Herra, kiitos siitä, että me saamme tänä päivänä sanoa sinulle, että Jumala, opeta minua luottamaan sinuun, että sinä olet luvannut olla minun kanssani joka päivä maailman loppuun saakka. Kiitos siitä, että jäät Pyhän Henkesi kautta olemaan meidän keskellä, Herra. Jeesus rakas. Kiitos, Jeesus rakas. Ketä me saamme muistaa rukouksen tänä aamuna?
Herra näkee täällä useita käsiä. Kiitos Jumalalle. Herra, kiitos siitä, että me saadaan, Herra Jeesus, siunnata, Herra, toinen toisiamme, Herra. Herra, sä näet nämä kädet, jotka kohosivat sinun puoleesi. Anna taivaasta, Herra Jeesus, koskettava voima. Anna pyhä henkesi koskettaa juuri tällä hetkellä. Kiitos siitä, että Herra Jeesus, sinä tunnet meidät ja tiedät, mitä tekoa me olemme. Herra, kiitos siitä, että sinä, Herra Jeesus, lasket pyhän henkesi voiman konkreettisesti, Herra Jeesus rakas, näiden ystävien ylle, Herra, ja annat vastauksen heidän elämäänsä. Herra, sä tiedät, minkä kysymyksen alla he ovat, Herra, tänä päivänä. Kiitos siitä, että kun he menevät tuosta ovesta ulos tuonne kotimatkalle lähtevät, Herra. Kiitos, Herra, että voivat lähteä, Herra, tietoisena, että Jumala, sinä pidät meistä huolta. Ja sinä pidät huolta, Herra. Kiitos siitä rakkaudesta ja voimastasi, jonka olet luvannut antaa meidän kanssa, meille, Herra Jeesus. Ja sinä olet luvannut olla meidän kanssamme joka päivä maailman loppuun saakka. Jää siunaamaan nimessäsi. Aamen. Sitten teidän tehtävä on tästä hetkestä lähtien ottaa kaikki se, mikä hyvä on, ja jättää se huono pois. Tämä huono ei saa viedä mukanaan täältä. Se pitää jättää tänne. Ja jos on jotain sellaisia huonoja, niin tuokaa takaisin mulle ne. Mä yritän korjata ne sitten seuraavan kerran. Skol. Mikä vähän huono, ehkä se, että sä muakin kuitenkin se voi jättää. No joo, sen takia mä joukkin. Sä varmaan tiesit, että meillä oli aiheena missä kerrossa. Ei, en tiedä. Eikö sä ollut sulla täällä kokoomassa? En ollut. Aina. En, mä olin häissä. Joo, mä käyn hakemaan. Minkä se on tuon Timo Luis? Tässä on teidän miksikermä-aiheet, jotka oli miksikermässä, niin olitte varmaan aivan yhtä innoissa uskon puheesta kuin minäkin. Ei, mä olin varma, että se on sopinut tähän. Ei, en ole millään. Mä näytin Paavalia ja tosiaan niin. Johannes Markus ja tuolla on Barnabas. Ja hei, olisiko mä ollut Jumalan johdotuksessa? tässä on Paavali toinen lähetysmatto. Kerro kaikkia. Tämähän on ihan tuttu ihmeellinen. Joo. Tämä on hirveän vahvistu. Gigantti. Toista viikkoa on harjoiteltu näytelmään poikien kanssa. Voi mahtavaa. Lapset siinä perässä. Ja nyt niin kuin syvemmin siihen Paavalin näihin matkoihin ja tähän. Mä olen varma, että se olit sopinut. Ei, no en mä mitään. Ei ole varma yhtään ollut. Mä en usko, että se vanhempaa kysyä varmasti. Ei, kyllä mä enpäin kanssa jotain johdotusta taitaa olla. Siksi mä en niin naureskelin tuossa. Ai jaa, miten sä oot tyytyväinen? Hyvä, että kertoo. Joo.